Ensimmäistä kertaa Kalevalaa käsiteltiin ala-asteella. Mun 1-3-luokan opettaja oli itse niinku harrasti Kalevalan mittaista runoutta. Ja ennen kuin mulla tuli Kalevala varsinaisesti teoksena kovin tutuksi, niin mulle tuli tää niinku runomitta ja runonlaulanta. Kalevala mittaisen runon laulanta tutuksi me tehtiin meidän luokan kanssa sellainen oma Kalevala mittainen niinku runolaulu, missä me esiteltiin itseämme ja meidän harrastuksia. Se oli tosi sympaattista. Ja sitten mä tutustuin Kalevalaan varmaan tosissaan vasta nyt yliopistossa niin kuin teoksena. Ja myöhemmin vasta mulle on sitten selvinnyt, että ensinnäkin kokonaisia niin kuin hahmoja, kokonaisia runoja. Ja on niin kuin itse Elias Lönnrotin siis sepittämänä ja myöskin sitten välillä niin kuin hyvin niin kuin epäuskollisena niille runoille, niin on niin kuin yhdistetty eri aiheita ja eri runoja liittymään niin kuin samaan aiheeseen semmoisen koherenssin niin kuin tavoitteen perässä.